Tule. Moro. Moro, se tuli heti tähän. Milloin sä oot tullut? Just vähän aika sitten se tuli sieltä pellolta. No niin. Juoksi kun huusi. No niin, siinähän sä oot. Hyvä. Pitää jo meteliäkin. Joo, se pitää. Kato, juoksu jalkaa kun... No voi. Voi. Se on tarkka, se ei mustikkaa syö ollenkaan, vaan puolukkaa. Pelkästään Kato puolukkaalla. tosta, se ottaa vaan valitsee puolukan. Just. Joo. Joo, mä kävin hakemaan kananmunia. Noniin. Joo, siellä olisi koira, älä sitä pelkää nyt. Nuutti on aika kiva, se niinku, se on tässä näin, niin se kyllä sitä pitää vähän vahtia, mutta ei se niinku sillai... Ei lähde. Miten mä uskalla laittaa sinne, jos se lähtee niinku hajoamaan se putki siellä, niin mulla tyhjenee kaivo. Joo. Niin, tuli nuutti siihen sun taakse nyt haukkuu. On se kyllä. Jännä joo, kun mä tulin pihaan, niin se tuli kömpi tulla pellon puolelta heti niin kuin tähän. Okei, se oli siellä se. Joo, Joo. saman tien löytyi. Kumpa se jäi autolle. No se just, että kun se tuossa autoliikenne on aika kova, niin Niin, kun ei toi hömelö varmaan osaa varoa. ja sitten on ihmisiä, jotka ei erota niinku... He ei tajuu, että se ei välttämättä väistänyt. Niin. Oot semmonen kaveri kyllä. Aika kova se on sontaamaan. No, Joka paikka. Mä oon siivonut jonkin verran näitä sontia. Kyllä se näköjään ruokaa löytää joka paikasta. Että. Kyllä se. Mä oon nyt eilen kävin syömässä siellä, mä sain ilmaisen ruoan siellä. Loja. Niin. Mä kävin kans viime sunnuntai siellä roikkuu oven kanssa. Oli vähän ajoissa siellä. Lähtee saakko. No niin. Moro. Mitäs mieltä oot? Onko ruoka ollut hyvä? Vituttaako ja vatuttaako? Aha, sais olla parempaa vai? Niinkö? Saako olla parempaa ruokaa? Kyllä sun pitäisi kuule ukko löytää itsellesi. Niin. Ukko pitäisi löytää itsellesi, joo niin. Joo. Kyllä. On se hyvässä kunnossa kyllä tuo sulat. Et oo siipeä saanut. Käräkaupassa katsotaan lähteekö perä. Nuutti heräs. Ei, perään se tulee. Mennäänkö sun autolla vai? Joo, mennään. Kato, tulee nurkan takaa. Jääkö se odottaa? Joo, mennään äkkiä. Siellähän se jo ottaa, kun kaupasta tullaan niin heti nurkalla. Tää on uusi normi. Noniin. Oista. Tuutko syömään? Meillä on herkkuja. Tule. No Joo, tule. On. Tule. Tu. Tule. No tule. Ja Nuutti.
Just tänne pöydälle. Tule. No niin. Joo. Joo niin. Katsotaan hyppääkö pöydälle. Tulee se pöydällä. No tuu vaan. Mennään ylös. Kyllä se vaan sieltä seuraa. Mitä? Kyllä se vaan seuraa. Niin se on. Kauheeta metakkaa ja juttelua pitää perä. Ja siihen maton päälle nukkuu. Joo. Siihen se vetää. Se on jotenkin niinku, ei vaan niinku ymmärrä, miten eläin voi käyttäytyä näin, että se on ensinnäkin näin paikkauskollinen ja Niinpä. muutaman päivän tarkkuudella niin tulee aina samaan paikkaan muutamaksi viikoksi. Niin. Se on kyllä jännä. Joku siellä, jotain se niinku... Siis se on ihmekin. Niin joku vaisto siinä on. Oh. Silloinhan se yhtenä vuonna eikö tullut ihan niinku tunnin tarkkuudella Niin silloin, silloin kun se muistaakseni 2-3 vuonna, Joo. niin se tuli todella sillä, että se, niin kuin se tuli ihan iltapäivällä niin kuin silloin eka kerran. Se tuli tosi tarkasti, mutta siis sehän pyöri jo tuolla silloin. Mutta Niin. tähän niin kuin... En tiedä, jos tuo kypärän kääntää toisinpäin, niin se varmaan tekee pesää siihen. Nee. Voi hitto. On sekin. No. Luonnon noikkuja. Joo. Näin kuvia, näin tunnelmia. Niin.